Minä suojelen kaikkia metsästä pentuilta sinun päähän pistoltasi. Noin. Nyt he ovat taas tapana. Ja suuri kuusi ohjaa heidät oikeaan suuntaan. No, olkoon nyt menneeksi. Minkä katsomaan metsän ihmeitä. Minä olen Tapio, metsän kuningas. Minun valtakunnassani ei saa huutaa eikä käyttäytyä huonosti. Sellaiset minä laitan metsän peittoon. Moi Tapio rakkaani, älä ole vaan ankara. Kyllä ihmiset osaavat kulkea metsässä muita kunnioittaen. Katso nyt noitakin tuolla suuren kuusen vieressä. Miten hirveällä äänellä he mekelevät. Tiedät minä kätten tuon suuren kuusen omaksi ikuisesti. Jätke vain, mutta minä vapautan heidät sieltä heti, kun selkäsi käännät. Mielikki, älä nyt sekaan tähän. Ja minun asia. Tässä valtakunnassa. Minä olen kuningas. Ole vain. Minä suojelen kaikkia metsästä kulkijoita sinun päähän pistoltasi. Noin. Nyt he ovat taas tapana, ja suuri kuusi ohjaa heidät oikeaan suuntaan. No, olkoon nyt mennä. Kyllä, se on kiehtoinen ja kun niin. Mä No nyt täällä on tää valopaatti. Niin, ja sit se on mekaanisesti paremmin suojattu. Katso muita. Olkaa aina. Katso. Ei! Ei.
Kuinka pitkä tää valopolku muuten on? Mä haluun näin. Missä siis toi kirja? Entisten siis reppareihin. Niin. Vähän juuria.
Kato siellä tuonne sitä kiveä tuolla. Kato siinä juoksi. Siinä juoksi ne kettu. Se ketuhenki juoksi. Kato. Kettu siellä juoksi. Ai, salaa jännä. Katso tuokseen. Katso tuokseen. Se on niinku saa susi, saa susi. Niin. Mun mielestä se on susi. Juu, kato siihen, se taas jää. Kato susi. Kato, tää on hauska. Niin jos se tulee siihen uudestaan. Se tulee.
Kultainen hirvi. Kato, siinä on toi. Niin. Palukee. Sikkailu. Oho, hirvi. Siellä täällä. Aha. Kato, kun hieno tää valo. Nää heijastuu tänne. Eikö hieno? Näistä. Mitäs täällä olisi vielä oikeesti toi lumi? Tää täs aika hieno. Tässä on tuoti kanta. Yeah.
Lähetään sinne. Tule.
kosketa. Eikö se sanotaan sun äiti? Se on ei tee. Tässä seurassa tekee jotain ketä äiti. Älä lue sitä! Thank you.
Thank you.
kyllä tänne ääntä maa. Näetkö tän kuupin mennyksen? Saa vaikka lääkettä ja oikeanlaista apua. Pimennys. Onpa kaunis. Minne se katossa kuuluu? Täällä tuli taas. Thank you.
Minun pitää antaa tuo rauha
tein juhannuksen jälkeen, kun kuulot alkoi vähetä muiden muiden äskeisesti maalle. Autan hänkää, joka on kaasa. Kaadan puut, nostan kannan, isken tulet. Mä käännän kasken. Kasken polton jälkeen, kyllä tasoja. Puhutan, pesu häkeen. Neuvoksi kyppäjälle kerro. Kaskenut maan päivänsäätöön. Kaskeamista seuraavana vuonna. Tuli syötä ja tuolla tekee tilaa. Otan opiksi. Ja muista mitä rinteellä. Kohraa kosteampi. Muista tiedä, että kannan minun tehdä työni rauhassa. Muuten peltoja, seuraa huono polttoni. Saattaisi olla vähän meluun, niin vähän näyttää sinne eläliville loppuun. Jos ei oo, niin petyne. Kyllähän se oli.